Mestarien liigan liigavaihe huipentuu tänään, kun ympäri Eurooppaa pelataan 18 ottelua samanaikaisesti. Oman silmään 3 mielenkiintoisinta ottelua tämän päivän kierrokselta on Napoli-Chelsea, PSG Newcastle ja Barcelona-Kööpenhamina. Napoli, yksi Italian isoimmista, on vaarassa pudota ja nyt on pakkovoitto Chelseaa vastaan kotona. Chelsea on ottanut 4 voittoa 5 uuden valmentajan Liam Roseniorin alaisuudessa, kun taas Napolilla ei ole mennyt ihan niin hyvin. Mitä veikkaat, miten tässä ottelussa käy? PSG ja Newcastle taistelee molemmat suorasta paikasta neljännesvälierissä. Mielenkiintoisen tosta ottelusta tekee myös se, että 2 vuotta sitten, kun nämä joukkueet kohtasivat silloisessa lohkovaiheessa, Newcastle ei hävinnyt PSGlle. Voitti kotona 4-1 ja toinen peli päättyi 1-1 ja siinä tuli 9 keltaista korttia. Eli aika kuuma ottelu luvassa. Barcelona ja Köpiksen ottelussa panokset on samat kuin Napoli Chelseassa. Kööpenhaminalla pakkovoitto, Barcelona taistelee suorasta paikasta neljännesvälieriin. Mitkä on sun veikkaukset näihin matseihin ja mitä veikkaat, kuka voittaa tämän vuoden Mestarien liigan?